No niin, aloitetaan. Vilpas Kobrat ottanut lehdistötilaisuus tällä kertaa poikkeuksellisesti kotijoukkueesta. Paikalla pelaajista Brandon Edwards ja valmentaja Joona Siisalo. Okay, Brandon, strange game. We were leading by 20, then it came back to 10, and then came Brandon Edwards. How many blocks you had today? Stashing, say 3. That's light. Sometimes. What about your impression about the game? I think it was a good game. It was pretty up-tempo coming out in the second half. Like you said, it was up and down. I mean, we were able to keep the lead the whole time, so I think we did a good job at keeping our composure when they came back and staying on the lead. What happened in the first minutes? Cooper was leading 5-16. It was just a slow start for us. It's one thing we probably got to work on is our start, but I mean, we came back, we didn't give up, we fought, we came back and brought the energy. What is your favorite thing on the court? My favorite thing? For me personally, it's probably rebounding. But anything that got to do with jumping, I like jumping around, so. You ever done high jumping? I just tried it for a little bit in high school, but I didn't do it. I just went out there and jumped one time just to see what I could do. What is the best result you had? High jumping. I was young back then, now I'm old. Brandon, on the kysymyksiä. Okay, thank you. I'm going to take your pull with you. Hei, eli jatketaan suoraan pelaajista sitten, eli paikalla on pelaajista Mario Edwards. You start well today, 5-16, a couple minutes. What happened after that? Oh man, I wish I had the answers for that. We did. We started off really good. I think we hit them with the first punch, and they just got themselves together and came out fighting back, and we just didn't do a job of keeping the lead. I know it was really early, so it's a long game, but I don't know. We gotta do better. We got it's late in the season, so we gotta play better than that. What about the whole game today? Are you satisfied how your team played today? Oh no, absolutely not. Absolutely not. I say we can, if we can find some good things that we actually did in this game, you know, build off of that and try to get better at it. But coach, I know we have film session. We gonna look at a lot of things that we did wrong, and all we can do is try to fix them the best we can. And each player from our team need to, you know, look themselves in the mirror. We have to play harder. It's not just about, you know, offense and defense. It's about how much effort that you're playing with and how hard, how much do you want to actually win. And I think that's kind of a problem with us, but it's something we can fix. Kysymyksiä? Okay, thank you. Thanks. Okay, let's continue with coaches. Damian, you have something to say to referees in the end? Yeah, I just thought they were being a little bit inconsistent. I've been complaining about it a lot this year, but they wasn't the reason we got in the hole we got into. Our effort and our focus was. I mean, they're not perfect, and I know this, but these guys got to start not communicating only better with us, but they got to communicate better with each other. It's okay to change a bad call sometimes. It's okay. It's not, nobody's going to say anything if it's the right call, you know. But I mean, but like I said, they didn't have a big outcome on this game. I think they today. Salo's game plan was pretty good. Played well in their gym like they have all season, and I just didn't think we were. I thought we were mentally focused at the beginning. Then somewhere we lost focus and lost our effort and our drive, and Salo got ahead.
Were you prepared that Salah would hit a lot of three-pointers? Like I said, you guys pretty much play well in their gym. And got a lot of great shooters on that team. I mean, Miko came in and actually changed the game with how he played offensively. The two big guys were monsters inside today. And, you know, we just didn't have it for some reason. For 48 minutes. Like, yeah. If we play like we played that fourth quarter, who knows what the outcome would be. This was your second away game, and now you have still two to come. Exactly. It's a tough 2-week stretch for us with the games off the Katia on Sunday. And Seagulls after that. Then the home game. Easy. All these guys coming back to back are pretty good teams. They're pretty good home teams, and we just got to be prepared. And we got to come in more focused against these next opponents. Tässä vaiheessa ei monet kysymyksiä. Okay, we continue with Jonas. Finnish or English? Finnish. Okay. Selvä. Eli yksi asia, mikä tänään ratkesi, niin Vilpas aloittaa puoliväliä kotona. Joo. Aloitetaan siitä. Niin. Se oli meidän ensimmäinen tavoite, niin välitavoite, kun me lähdettiin tähän kauteen, että me saadaan kotietu. Ja, en tiedä. Nyt 6 peliä vielä jäljellä ja me ollaan se tavoite saavutettu. Tietysti nyt, kun me ollaan kakkosena tai jaetu ykkös siellä Seagullsin kanssa, niin tavoite on tietysti vähän noussut, että halutaan kotietu koko playoffeihin ja taistellaan siitä ja voitetaan koko runkosarja tietysti. Mutta se on hyvä välitavoite saavutettu. Siitä ollaan tietysti onnellisia, mutta ei tyydytä siihen. Että no mennään tämän päivän peliin vielä, niin sieltä on aika monta onnistujaa Vilpalta tänään. Mikko Koivisto, erittäin hyvä heittopeli. Joo, tää oli vähän, tuntui, että niin kuin onnistui tulee vähän niin kuin vaiheessa. Mun mielestä me oltiin, jos ottaa alun pois sitten niin kuin vähän 4-4 jaksoa, me oltiin aika lailla kontrollissa koko ajan tässä peliä. Mun mielestä meidän niin kuin pelaaminen ollaan löydetty semmoinen tasapaino siihen, että miten me pelataan tänään kahdella isolla, niin peli sujui ihan toisella tavalla, mitä aikaisemmin. Niin kauan kuin Lapua pelasi isolla viisikolla, niin me hallittiin tätä peliä kokonaan. Sitten meni siihen, että Jamal Jones meni neloseksi ja Damoni pelasi vitosta. Niin sitten meille tuli vähän, että mistä me autetaan. Vähän hävittiin 1-1 tilanteet, vähän hävittiin hyökkäyslevypalloja. Vähän tuli ehkä siihen kohtaan niin kuin meidän kannalta vähän huonoja vihellyksiä. Niin tuli, mutta siitä huolimatta niin me taivuttiin, mutta ei niin kuin murtunut missään vaiheessa. Se oli hyvä juttu. Täytyy sanoa, että niin kuin Alonso ja Brandon teki ihan hemmetin hyvää duunia Don Mollisin kanssa. Todella hyvää duunia, koska se ei ole mikään helppo jässikä tuo pidellä. Taitava, iso pelaaja. Ja se on tehnyt aika paljon pisteitä. Me vastaan tähän asti, niin tänään teki 9 pinnaa ja 4/15 heitot. Niin todella hyvä duuni heiltä. Ja niin kuin sanoit, niin onnistui, tuli aika paljon. Rokko Järvi. No, hieno peli. Niin kuin mä sanoin, niin Matiaksa ei tänään vähän vaikeampi heittopäivä, mutta sekin heitti sitten lopussa ne kolkit, kun piti laittaa sisään, niin Okko laittoi kovan kolkin siinä vaiheessa, niin kuin Damien sanoi, niin Mikko toi meidän peliin mukaan niin kolkeilla. Ja se oli meille selvää, että me ollaan nopeampi joukkue, me halutaan liikuttaa heidän puolustus molempiin sivut sivulle ja sisään ulos molempiin suuntiin. Silloin me saadaan meidän nopeus käyttöön ja tänään 94%, mun mielestä aika tasapainoinen esitys kaiken kaikkiaan. Sitten kysymyksiä. Joonakselta se, että yksi palkinto varmaan tästä runkosarjassa on se, että ette suurella todennäköisyydellä saa Lapua vastaan ekalla puoliväliin tai siis puoliväliin edessä, koska on ilmeisen vaikea joukkue pelata vastaan. Mitä on katsonut, miten valmistautuu? Joo, he pelaa ihan omanlaista peliä ja on, niin kuin mä sanoin, niin
on koko ajan ja on tota, vaikeat match-upit kaikille joukkueille. Siitähän se johtuu. Me oikeastaan viimeksikin, niin mitä me tehtiin, melkein 90% alapuolella. Ja en muista, mitä tehtiin kotipelissä, sitten joku 96%. Meillä ei niinkään hyökkääminen ollut hankalaa heppaistaa, mutta ehkä se, että miten me pysäytetään se, että tulee etenkin kolmospaikalla ja me jäädään vähän pieneksi siinä. Ja ehkä siinä on yksi, että mihin me vähän kaivataan Juho tällä hetkellä, on, että meillä on se mahdollisuus peluttaa Matias kolmosena, ja mä luulen, että Lapua olisi just se joukko, jota vastaan sitä viisikkoa kaivattaisiin. Että olisi sitten Brandon tai Zoe ja sitten Juho ja Matias, niin me saataisiin matchupit ehkä suotuisammaksi. Mutta hyvin me tänäänkin väännettiin, ja itse asiassa siinä vaiheessa, kun he meni pieneen viisikkoon, me oltiin enemmän ongelmissa kuin isän viisikolla. Oliko avausneljänneksellä taisi olla kuitenkin vähän erillä päin se tilanne, koska silloinhan esimerkiksi Konerviko tuli kentähän, hän oli miinus 17, vaikka taululla oli plus 8 teille. Ja silloin kun heillä oli hiukan pienempi viisikko, niin muistaakseni silloin, joo, toisella puolella. Joo, se voi olla, en muista. Entä, entä jos ajatellaan Koprian vastustajana, niin se, että kun se tuli tavallaan tämmöisen teidän otteluputken päähän, niin onko se helpompi, että tämmöinen vähän erilaista muihin verrattuna erilaista koripalloa pelaava joukkue tulee sinne päähän eikä sinne keskelle? En mä tiedä, minusta tuli ihan mukaan nyt, että me ollaan niin pelattu vaan enemmän. Että saadaan rytmiä tällä joukkueella ja nytkin meillä on 10 päivää taukoa. Me nostetaan punttia, 1-2 punttia tähän ekaan 4 päivään, mutta ei tulla tänne saliin ollenkaan. Kaikki, jotka on vähän vähänkin jotain vaivoja, niin näkee sitten fysioita ja hoitoja ja palauttavia ja saunailta tietysti lauantaina ja sitten maanantaina back to work. Ja sitten me laitetaan ne viimeiset asiat joukkueen sisään, mitä me kaivataan taktiset asiat. Muutama juttu, mitä on vielä mielessä, mitä mä haluan lisätä tähän, mitkä taustasti tulee auttaa. Ja vähän silmällä pitää myös, että kuka tulee playoffeissa matchupiksi, niin heitä vastaan. Niin tuoda semmoisia juttuja, millä pystytään hyökkäämään ja puolustaa ehkä vähän vahvuuksia pois. Mutta nyt on kuitenkin se tilanne, että katsoo Brandon Edwardsin esitystä tänään, niin tavallaan kaikki tämä 4 vahvistusta on semmoisia, että ne asiat, mitä sä oot sanonut, että tarvitaan ja mitä sä haluat heiltä, niin he antaa nyt kenelle. Kyllä. Siinä mielessä ja aika kestää, niin kuin Desse ei ollut tänään ihan oma itteensä, niin tämä kestää niin kuin yhden vähän huonommankin pelin siellä. Ja Juhon poissaolo. Ja vielä Juhon poissaolo, että sekin pitää muistaa, että se on niin kuin on koko ajan sanottu, että on laaja joukkue ja onnistujia tulee, vaihtelee pelistä toiseen ja se on hienoa. Selvä, kiitokset kaikille.